Ufa, taas täällä. Tullaan Härmälä-puistossa. Siis vaan jostain löytää se kirkolle, että miten päästään Härmälän kirkolle. No, eikä se sieltä löydy. Tarpeeksi. Etitään. Joo. Siinä oli sarankulma. Joo, oli ihan muuttunut, että oli vähän pääpyörällä, että mitäs ihmettä tämä. Tämmöstä tää on. Kaikki muuttuu. No, lähdetään haiskalleen sitä kirkkoa. Moro.
Joo, terve vaan. Tää oli tällä kertaa nyt tässä sitten. Toivottavasti nyt pääsis kotiin tästä jo. Helvetti, kun en minä millään jaksa lähteä takaisin kotiin päin. Vielä pitäis kuulla talasia, mutta... Joo. En tiedä. No, jotenkin täytyy koettaa. Kyllä aika kuitti on koko. Nähdään sitten taas seuraavan reissun parissa. Se on moro.